Juu. Voi vittu. Voi ei verkele. Aha, terve. Morjesta. Joo. Te olette kahdestaan täällä? Joo. Okei. Sanotaan, kato kun me viittaa live lähetys. Joo. No niin just, joo. Joo, kuka sinä olet? Tampereelta. No niin, minkälainen takki sulla on? Mistä on Tampereen? Oi vittu, onko taas joku krollit Tampereen. Semmonen takki. Miksi se tuli sinä? Varmaan siihen alkuuliin. Täh? Varmaan siihen alkuuliin. No miten siellä? Kävi sä alussa? Kävi. Joku oli ollut häiriöksellä alkussa. Sinäkö se on? Kyllä minä häiriköin. No sinä se on, tää ei kävi alkossa, minä en käynyt alkossa ollenkaan. No mikä se on alkussa kävi siellä? Ei mitään, ei myynyt tai no semmoista niinku autismikenttä terveysasiaa niinku Joo, tai oli minun selitetty sinä nyt se on. Se on aika lailla niinku silleen, että se oli ollut vähän hankala tilanne siellä alkussa. oli se hankala tilanne, kun ei myy. No onhan se hankala, mutta silloin jos ei myyä, niin silloin ei myyä. Siinä on niinku No tosi... siinä on lähin siitä sitten. No kyllä tämä pitkään se oli kestänyt se tilanne. Oli kestänyt. Joo, mutta minä en nyt käynyt siellä ollenkaan. Mitä sulla on väliä? On sillä väliä, jos ihminen on häiriössä tuolla jossakin. No niin, no te olette läheteen. Häh? Te olette sitten läheteen tästä. Vai mikä tässä on nyt se pointti? No minä en nyt käynytkään Mikä alkossa. tässä on nyt se pointti? Minä en ainakaan Olisi käynyt hyvä siellä olla sinun mielestä tapahtumia, mutta se, että tuo sinun asento olisi, että me voidaan nyt tästä lähteä, niin se on paljon mahdollista, että me tästä lähdetään, mutta se on aika paljon mahdollista sinä lähteä mukaan. No vittu, sulla on pumpulat ovella, ne on turvan takia siinä ovella. No mä en oo kenenkään käynyt käsiksi. No mä en oo ollut aggressiivinen. Tää turvan takia pumpulat ovella. Joo, mutta mä en oo ollut Jos sinun aggressiivinen. käyttäytyminen on semmoista, että sä myyjät pelkäämään, niin ei se ole mitään järkeä. Pelekää. No niin, no ajattelin Voi itse. perkele. No enää muuta sanoa. Me ollaan ihan samaa, tuosta me ollaan nyt samaa mieltä. Eihän se mene oikein, se No on ei ihan vaan. Eikä se ole hyvä. Mutta tuo sinun asenne sieltä on tuolla tavalla heittelemättä ovella, niin Niin. mä oon vähän huolestunut siitä, että ei meidän mennä putkeen tämä homma. Pitäis mennä sillä tapaa, kengät jalka ja takki päällä lähdetään käymään Kajaanissa vaan. Ei tarvitse. No kyllä me tehdään sillä tavalla, meidän tarvii uusia tätä tilannetta. No ei se uusiudu, no ei se nyt uusiudu. Meillä on kato... Nyt sanottiin sillä tavalla, nyt se asia menee niin. No ei kai... Ei me ruveta tinkkaamaan, nyt ei ruveta tinkkaamaan. Tää ei oo sun tinkkaus. Ei nyt tarvi lähteä jo minnekään. Ei myös ole kovin päihtynyt, hänhän tässä on päihtynyt. No on varmaan. En oo kyllä kovin päihtynyt. No joo. No ei nyt pistää Tero kengät jalka ja takki päällä. Ei perkele. Minne me ollaan lähdössä? Kajaanissa käydään pikkumutkalle päämässä ja vähän rauhoitutaan ja mietitään uudestaan, miten sitä asioita on. Mikä mutkaan on menossa? Täh? Ne mä nyt mikä mutka. Minä en ainakaan No mihin sä ajattelet, että me muulle sut vii? No siis en minä oo mihinkään lähdössä. No hei, se ei niinku sinun... En mä nyt tosiaan silleen häirikköinyt. No se on sinun näkemys asiasta. No joo, no en mä nyt lähde mihinkään. No ei oo niinku sinun... Onko se nyt välttämätöntä? No on nyt just nimenomaan välttämätöntä. Me poistuta täältä. Minkä takia? Mä en oo siellä se- mitään silleen pahaa, että heillä on... No niinku, sulle kerran on sanottu se asia. Ole ystävällinen, pistä nyt kengät jalka tästä lähti ilman kenkiä. No ei nyt tarvi lähteä. No, Ihan oikeesti. onko sulla vaikea ymmärtää puhetta vai mikä tässä nyt on tämä juttu? No mullahan on se dysfasia. Joo. On pahattelaan. Mutta eikä nyt tarvi No kyllä me nyt niinku Tämä on hänen asuntonsa. No on hänen asunto Se on kyllä. minun Joo. asunto. No, mutta minkä takia? Minä en ole... Sinä olet päihtynyt ollut häiriöksi ja sun käytös on semmoista, että en yhtään pysty luottamaan, etteikö se häiriö uusitus. Ei se uusiudu. No en minä pysty Ei yhtään se luottamaan, koska sun uusiudu. käytös on jo sen tyyppistä, niin nyt ole ystävällinen ja pistä kengät jalkaan lähet. Ei se uusiudu. Voi verkele. Tätä me pelättiin. Mitä vittua? Mitä tää nyt tapahtuu? Hei, no voi vie verkelle. Nyt on pahattelaan. Verkele. Mummo soittaa mulle. No niin, ystävällisesti ylös. Ai verkele. Mä vastaan. Ei vittu. No ei kai nyt, ei putkaa. No niin, tule nyt. No ei putkaa Ei oikeesti. Ei, mutta ei ole minkä takia. Se No on sen takia, rikos. kun poliisilaki perusteisesti. No ei tai rikokselta häiriötä No suojaamista. just niin, aika hyvin. Hyvä, sä oot lukenut lakia jos. No joo, niin vitun Jonne saatana oikeesti. No niin, hyvä. Me ei nyt lähetä. Kyllä me nyt lähet. Hei, nyt Se ihan oikeesti. puhelin on Me ei hirveästi neuvottelemaan nyt ruveta enää. No niin. Joo. Mä puheen päällä. Se on myöhäistä. Mä puheen päällä. Tuli äsken nähtiin se Mä puheen mahdollisuus. päällä. Joo, ai vittu, näytä on. Joo. Käve
meille sitten Joo, vaatteet päälle. Ai vittu, joo mä laitan vaatteet. Mä laitan vaatteet, hei. Hei mä laitan vaatteet. Poliisit tuli. Okei, Ne lähtee vankilaan. Hei, mä laitan vaatteet. Terro, poliisit vei Terro. Se joutaa sen, kun se ei voi muuten lähteä. Poliisit vei sen vissiin. Joo, onko vielä live? Onko vielä live? Tiedätkö sä mitä kaikkea ilikettä se on tehnyt sinua pilikannut siellä koko ajan sen otus? Joo, pitää lopettaa puhelun. Viepä ne roskat kuule siitä. Niin. Mitä tapahtuu? No, ei mitään. Onko vika hänen kenkä? No ruskeet. Nämä ruskit. No niin, kiitos. Onko hänellä joku lääkitys? Onko hänellä joku lääkitys? On sillä joku lääkitys. No katsoppa se lääkepulkit mukaan, niin vittustelin. Kuka minä tiedän, kun... No missä sen tavara? Ei mun mielestä sitä olisi tarvinnut kyllä viian mielestä. Se oli niinku minulla niinku vieraana. Niin. Tavasen laukku, sillä on vaikka ei oo mitään siinä. Olisiko tää laukku kuitenkin järkevää ottaa? No ei me ruveta ihan muutokurmassa hakemaan, mutta tämä lääke mukaan. Näillä me pari. Mutta mitä sitten takaisin? No se on sitten hänen oma asia. Se on niinku tämä laukku. Tämähän oliko tämä nyt sen takki? Se ilmeisesti... On se sinun takki? Ei oo minun. Ei oo, no niin. Se ilmeisesti sekoili siellä valtavan alkossa. Ja sen takia tuli sitten tämä homma. No joo, okei. Joo. Hyvä jatko. Ei vittu.